Oikein hyvää huomenta kaikille. Tosiaan tervetuloa DigiUp-hankkeen paneelikeskusteluun. Ja meidän aiheena on tänään siis monikielinen digituki. Ja ollaan saatu tässä mielenkiintoisia erinomaisia asiantuntijoita keskustelemaan tästä aiheesta. Ja paneelikeskustelu on tosiaan osana digitukiviikkoa, jonka järjestää Digi- ja väestövirasto. Ja olemme osa tapahtumaa ja ihanaa saada myös monikieliset äänet kuuluviin ja erilaista näkökulmaa. Ja tosiaan DigiUp-hankkeen päätavoitteena on vahvistaa monikulttuuristen järjestöjen digiosaamista ja myös sitten sitä kehitystyötä, mitä digituen kentällä toteutetaan. Ja me voitaisiin vaikka aloittaa sillä, että vaikka esittelyillä, että voisi vähän kertoa itsestään, niin aloitetaanko vaikka Marjasta? Voisit kertoa vaikka, että kuka olet, mitä teet ja mikä on niin kuin yleinen fiilis? No niin, mä olen Marja Tiilikkala ja toimin Espoon kaupungilla järjestöyhteistyön koordinaattorina ja mulle kuuluu ennen kaikkea kotouttava ja kulttuurisesti moninainen järjestöyhteistyö. Ja siinä työssä tulen erinäköisten järjestöjen kanssa paljon yhteyksiin ja sitten toisaalta myös viranomaispuoliin ja oppilaitoksiin ja vaikka mihin, jotka tekee ennen kaikkea kotouttavaa työtä. Ja sinne päinkin ei ole niin tarkat rajat. Ja mikähän on yleinen fiilis? Kiva olla täällä, kiitos kutsusta. Meillä oli täällä jo hyviä alkukeskusteluita, niin mä uskon, että tästä tulee oikein hyvä paneeli. Ja tärkeällä aiheella ollaan liikkeellä, koska tämä on semmoinen asia, tämä digituki, joka tulee jatkuvasti eteen myös vieraskielisten kohdalla ja siinä, miten me pärjätään tässä yhteiskunnassa ja voidaan hoitaa omia asioitamme. Sellainen fiilis. Kiitoksia. Haluaisiko sitten Sami Ourab Helsingin kaupungilta sitä jatkaa vähän esitellä itseään? Joo. Mun nimi on Sami Ourab ja toimin kaupungin kansliassa niin kuin palveluneuvojana. Tosiaan me tarjotaan neuvonta kaupungin palveluista sekä maahanmuuttoneuvonnasta sekä maahanmuuttoon liittyviä kysymyksissä. Ja etenkin myös viime aikoina, niin korona-aikana on tätä digineuvonta. Tosiaan olen toiminut vuosia neuvojana, mutta tämä korona-aikana, siis korona on mullistanut tätä palvelumuotoa. Eli on tullut etenkin tätä etädigi- ja etäneuvontaa myös on tullut selvää niin kuin arkitöissä. Siksi tämä on tosi tärkeää. Tätä digitukuja pitäisi jotenkin kehittää erityisesti maahanmuuttajille. Yes, kiitos. No, onko tässä joku järjestys, mitä te haluatte? Mennään vaikka seuraavaksi. Pia. Yes, kiitos. Eli mun nimi on Pia Niilola. Mä tulen Sininauhaliitolta ja työskentelen siellä projektipäällikkönä digiosallisuutta asunnottomille hankkeessa. Me puhutaan yleisesti ihan digiosallisuustyöstä. Ja meidän tulokulma on oikeastaan kärjistäen heikoimmassa asemassa olevan ihmisen digitaalisten oikeuksien valvonta ja turvaaminen. Konkreettisesti se tarkoittaa sitä, että me tehdään digitukipäivystyksiä sellaisissa päiväkeskuksissa ja kohtaamispaikoissa, missä liikkuu asunnottomia ihmisiä, jotka tarvitsevat ruoka-apua tai jollain tavoin tukea siihen arkeen. Eli päihde- ja mielenterveystyön niin kuin taustanäkökulma tähän kaikkeen. Ja tämä monikielisyys tulee esiin meillä nimenomaan ehkä siinä, että tarvitaan hyvin paljon selkeää kieltä, selkokieltä, selkeää ohjausta ja neuvontaa riippumatta siitä äidinkielestä. Että se asiointi on monelle hyvin vaikeaa. Ja fiilis. Ihana olla ihmisten ilmoilla, ihana nähdä ihmisiä. Että vaikka tässä nyt on vain me, niin tuolla on muita ja yhteiskunta alkaa aukenemaan ja digitukikin varmasti tässä elää matkassa mukana. Yes, kiitos. Mä voin varmaan jatkaa sitten. Joo. Hyvä, eli mä oon Mirva Kulman ja tulen tuolta Digi- ja väestötietovirastosta. Toimin siellä Digituen tiimissä suunnittelijana. Ja ensinnäkin kiitoksia kutsusta mukaan tähän paneelikeskusteluun. Erittäin mukavaa olla täällä mukana ja erittäin mukavaa tietysti kuulla siitä, että
että digituki laajenee pikkuhiljaa ja saadaan yhä enemmän sitten niin kuin uusia kohderyhmiä toiminnan pariin ja uusia toimijoita mukaan tähän valtakunnalliseen digituen verkostoon. Me ei tuolla DVV:ssä itse tarjota digitukea, vaan kehitetään sitä, pyritään tukemaan digitukijoita niin järjestöissä, kunnissa, valtion viranomaisia, yksityisiä, mutta periaatteessa ihan kaikkia, että saataisiin mahdollisimman moni sekä kansalainen että sitten yritys tai yhteisö siirtymään digiasioinnin pariin. Ja ilman, että siinä, sanotaanko näin, että sujuvan digiasioinnin pariin, että se on meille semmoinen meidän tavoitteemme. Ja odotan tosi innolla tätä keskustelua, että tässä tulee varmasti erittäin hyviä juttuja esiin. Ja fiiliksistä vielä sen verran, että me tosiaan tuolta DVVn taholta ollaan tätä digitukiviikkoa organisoitu. Meillä on valtakunnallinen ohjelma, mikä pyörii itse asiassa tästä meidän nykyisestä sijainnista ihan parin korttelin päässä tuolta meidän virastomme studiolta. Ja ihan mahtavaa ollut huomata, miten paljon julkisuutta ja näkyvyyttä digituki on nyt tässä jo ensimmäisten päivien aikana saanut. Ja tästä kiitos kaikille, jotka olette mukana ja tuuttaatte someen sitten digituki ja digitukiviikko sisältöä. Yes. Kiitos. Kiitos teille myös tästä mahdollisuudessa olla tässä mukana ja tuoda niin kuin näitä eri digituen näkökulmia esiin, että digitukiviikko, jee. Yes, seuraavaksi. Moikka kaikille, olen Helina Heinsaar. Ensimmäistä kertaa tässä mukana. Olen Irakin naisten yhdistyksestä, tekohankkeesta, eli työelämä kohti hanke, missä sitten edistetään maahanmuuttajanaisten työllistymistä, kotoutumista ja ehkäistään syrjäytymistä. Joo. Ja on tosi hyvä fiilis olla mukana. Vähän jännittää, kun on ensimmäinen kerta, mutta tosi kiva olla mukana. Joo, kiitos. Ihan, että pääsit mukaan. Kiitos paljon. Kiitos. Yes. Mä voitaisiin aloittaa vaikka puhumalla ihan vaikka siitä, että mua kiinnostaa teidän näkökulma siitä, että miten sitä digitukea oikein niin kuin kartoitetaan, se tarve. Eli tavallaan mistä se voi ilmentyä. Ja mä tiedän, että täällä on erilaisia tarinoita ja näkökulmia. Järjestökenttä on yleensä tosi mielenkiintoinen. Kun ihmiset kertoo järjestökentästä, niin se on hyvin tarinallista. Ja mä tiedän itse asiassa, että mä heti poimin Pialta, että mä kiinnostuisin, voisit jakaa meille vähän kertoa ja voidaan keskustella siitä. Teillä on aika erikoinen tapa, miten se ilmeni, se digituen tarve. Jos voisit pari sanaa siitä kertoa, että miten teidän hankke lähti käyntiin siinä. Joo, eli ennen tätä digiosallisuutta asunnottomille hanketta työskentelin tämmöisessä ruokajonosta osallisuuteen hankkeessa, jossa sitten ihan hankkeen alkuvaiheessa tehtiin alkukartoitus. Otimme kokonaisotannolla silloin meidän hankekumppaneiden ruoka-apupisteillä asioivilta asiakkailta tietoa. Eli siinä yhtenä päivänä haastateltiin kaikki ruoka-apua hakeneet asiakkaat näissä paikoissa. Ja 1/6 näistä 600 vastaajasta, eli 100 ihmistä 600 sanoi tarvitsevansa apua ja tukea internetin ja palveluiden käytössä sähköisissä asioinneissa. Tätä työtä sitten tein semmoiset 3 vuotta, kehitin sitä siinä matkan varrella ja sitten heti vuonna 2018 syntyi tämmöinen Markit-verkosto. Eli eri toimijat löi päätään yhteen siitä, että meillä on marginaalissa elävien ihmisten IT-tuen tarpeita. Ja yhdessä verkoston kanssa lähdettiin sitten miettimään, että millainen olisi unelmien digihanke. Ja sitten aloitettiin. 2020 alkoi digiosallisuutta asunnottomille. Ihan unelmatoteutukseen ei päästy, mutta aika hyvään kuitenkin. Joo, ja se syy, miksi mä halusin tuoda tänne esille, on se, että mä olen itse vieraskielisten järjestökentällä paljon toiminut vuosia, niin se, mitä mä oon huomannut just, että se digituen tarve ei tule suoranaisesti, vaan se tulee toisen toiminnan yhteydessä. Eli meillä on esimerkiksi kerho, harrastetoimintaa, jonka yhteydessä sitten järjestölle tulee lisätyötä sen seurauksen, että niin kun väki löytää sitten sinne. Ja sitten he joutuvat tavallaan osoittamaan sitä digitukea sitten vapaaehtoisvoimin, ja on aika paljon sellaisia, niin kuin, että mihin järjestö menee hakemaan lisää tukea tähän, voiko tähän saada se avustusta, miten me saadaan sitä avustusta, ja mihin me jälleen ohjataan nämä kaikki asiakkaat. Ja tämä koskee nyt tällä hetkellä vielä enemmän ehkä niin kuin
pieniä paikkakuntia, siellä on niin kuin suurimmat ongelmat ainakin sen perusteella, mitä meidän hankkeessa me ollaan havaittu. Mutta minua myös vähän niin kuin myös kiinnostaisi kuulla, että esimerkiksi teidän neuvontaan, niin kuinka hyvin, niin kuin, tuleeko teiltä järjestöiltä vai miten asiakkaat löytää teidän luo niin kuin tähän palveluihin vai tuleeko ne kaupungin puolelta jälleenohjauksena vai mikä on se tapa löytää niin kuin teidän niin kuin neuvontaa? Joo, tosiaan Helsinki Info on tosiaan keskeisessä roolissa siinä digituessa. Me siis tosiaan meidän neuvojat katsotaan, eli etsitään sopivia yhteiskumppania, järjestöjä, erikielisten palvelutarjontaa, esimerkiksi arabiankielisille, lukutaidottomille. Ja sitten me ohjataan asiakkaille sinne, mihin palvelu on saatavilla. Toki meilläkin on myös käynnissä monta projektia, muun muassa Digituki Helsinki. Meillä on etädigituki, jossa asiakas voi soittaa meille ja sitten varataan ajan hänelle. Täytetään pyyntölomake ja sitten meillä on vapaaehtoisia sekä me neuvojat, siis kun töissä, niin voi soitellaan sitten, kun joku sitten kerkee tai joku hallitsi sitten asian. Eli jos asiakas soittaa, että mulla on tietokone pimeässä tai mä en osaa avaa mun sähköposti, niin silloin joku sitten meistä, tai meillä on myös kirjastoiden kanssa ja toi asukastalouden kanssa, nuorisotalouden kanssa, ja kaikki niitä meillä tiedossa, siis meillä Helsinki Infossa. Ja me neuvotaan oikeaan paikkaan. Ja sitä kautta löytyy siis tätä palvelua. Okei, joo, kiitos. Mä mietin, että voisin siirtää suoraan itse asiassa Marille kysymyksen tällainen sulavasti. Niin onko teillä tämä jälleenohjaus ja järjestöjen palvelut ja kunnan palvelut, niin onko Espoossa minkälainen se liikenne? Osaatko yhtään siihen vastata? Sanotaan, että liikenne on koko ajan lisääntymässä niin, että se on molempiin suuntiin. Ja yksi iso etu meillä on se, että hankemuodos tällä hetkellä toimii Isossa Omenassa maahanmuuttajien neuvontapiste moniammatillisella tiimillä, mikä helpottaa sitä, että meillä löytyy niin kuin se taho, mihin ohjata, ja sitten he tekevät vahvasti järjestöyhteistyötä ja kehittää sitä tällä hetkellä niin, että sitten he voivat ohjata järjestöihin ja puoleen ja toiseen. Ja jonkun verran tällä on koronasta huolimatta onnistuttu siinä, että neuvojat myös järjestöistä on voinut jalkautua sinne pisteelle, ja silloin niin kuin ehkä on helpompi tulla, jos tietää, että siellä on vaikka se tuttu järjestön työntekijä. Eli yritetään madaltaa sitä kynnystä. Mutta että kyllähän siinäkin huomataan se, että paljonhan työskennellään niin sen tietokoneen kanssa ja se, että se ei ole vaan, että mitä siihen lomakkeeseen täytetään, vaan miten sinä teet sen sähköisesti. Ja se on niin kuin iso osa sitä niin kuin se sisältö, mutta myös se tekniikka. Joo, ja just mainitsit siitä tutusta henkilöstä, niin sehän on erittäin tärkeää. Ja tähän siirrytään myös sellaiseen kulttuuriseen ja kielelliseen saavutettavuuteen. Se, että se kynnys pyytää apua ja se, että kuitenkin pystyy olemaan tavallaan osana sitä omaa yhteisöä. Ja niin kuin, silloin kun tulee joku oikeasti ongelma, niin on tosi vaikea lähteä pyytää apua oman mukavuusalueen ulkopuolelta. Niin sen takia on just juuri tärkeää, että meillä on järjestöjä, jotka pystyy sitä tekemään. Ole hyvä. Kiitoksia. Haluan tässä kohtaa nostaa esiin tämän niin kuin digituen löydettävyyden, mistä ollaan tosi paljon keskusteltu vuosien ajan. Ja just sitä, että mitä tässä aiemmat puhujat toi esiin, että täytyy tavallaan tietää se, että hei, mulla nyt on joku ongelma, mihin mä tarviin apua. Että se pitää pystyä jollain tasolla sanottamaan. Ja sitten myös tietämään se, että hei, että täällä on näitä tahoja, täällä on näitä niin kuin Helsingin ja Espoon kaupungilla ja sitten meillä on järjestöjä ja näin, että mihin voi ottaa yhteyttä. Että siinä kohtaa ollaan jo niin kuin pitkällä kuitenkin, että ihminen lähtee pyytämään sitten apua. Et sitä vaan niin kuin nostaisin, että tässä niin kuin itse ajattelen, että on hirveän tärkeää sen niin kuin verkoston vahvistaminen ja se, että meillä oikeasti on järjestöt mukana, meillä on kunnat mukana, valtioviranomaiset ja niin kuin tavallaan kaikki eri toimijat, jotka sitten tarkastelee vähän eri näkökulmista sekä digitukea, mutta sitten myös niin kuin tätä ihmisten elämää,
löytää sieltä niitä erilaisia haasteita ja ehkä sitten myös niin kuin tavallaan sitä elämänpolun varrelta niitä semmoisia taitekohtia, että missä sitten ehkä tulee niin kuin digituen tarvetta, vaikka olisikin hyvät digitaidot olemassa. Mutta että koska elämäntilanteet muuttuu, niin sitten on tavallaan semmoinen vahva suojaverkko ja tukiverkko siellä taustalla. Niin nämä on erittäin tärkeitä juttuja mielestäni myös. Kiitos. Joo, kyllä mä oon aivan samaa mieltä, että se nimenomaan kun digituki on niin monitasoinen ja toimii niin monella eri tasolla, ja se, että tasojen kommunikaatio toimii niin kuin sieltä valtion viranomaiskunnallis- ja järjestöjä, on tämä koko en tarkoittanut hierarkiassa siis, mutta siis tarkoitan, että niin kuin, ei niin, mutta kyllä, joo. Mutta mä haluaisin ehkä itse asiassa just Helina Heinäsaarilta Teko-hankkeesta kysyä. Teillä on jonkun verran ollut mielestäni yhteistyötä myös teidän niin sanotusti järjestömaailman ulkopuolelta, niin voisit vähän kertoa teidän, teillä oli mun mielestä niitä digikursseja, muistako ne oikein? Kyllä. Millä kielellä ne oli? Mä haluaisin myös, voisit kertoa vähän sen jo. Me järjestetään tietokoneryhmiä ja älypuhelinkurssia. Ja ne järjestetään kyllä selkosuomeksi ja käytetään apukielenä englantia, mutta yleensä meillä on mukana myös sitten kieliharjoittelijoita. Esimerkiksi on ollut mukana vapaaehtoisia ja myös työntekijät. Me autetaan sitten eri kielillä, että meillä on arabinkielisiä työntekijöitä, kurtinkielisiä työntekijöitä, että sitten siitä saa vähän myös yksilöllistä neuvoa, jos asiakkaan sitten suomen kielen taito ei riitä siellä tunnissa. Joo, ja tosi paljon digitukea on tullut esiin myös yksilöohjauksissa, eli yksilöllisiin tarpeisiin. Just erinomaan viranomaisten sivujen käytössä, että on ollut vieraskielisellä paljon haasteita esimerkiksi Migri-sivujen, Kela-sivujen käytössä, että tarvii paljon tukea. Sitten myös varataan yksilöohjauksen aikoja ja autetaan siellä ja opastetaan. Mun on pakko todeta tähän kielikysymykseen sellaista näkökulmaa juuri, että me puhutaan, mun mielestä on ihanaa, että me puhutaan nimenomaan monikielisestä digituesta, koska kaikella rakkaudella ja lämmöllä niin meidän pitää ottaa yhdeksi kieleksi myös se virastokieli, jota ei tavan kansalainen aina ymmärrä. Ja miten se sitten kääntyy ihan niin kuin vieraaseen kieleen, jos se ei edes suomen kielessä ole ymmärrettävä asia ihmisille. Eli meillä varsinkin tuolla, kun puhutaan asunnottomuustyöstä tai ruoka-avun äärellä olevista ihmisistä, niin ei se virastokieli on hirveän vaikea asia. On tosi vaikea ymmärtää, mitä siinä Kelan lomakkeessa oikeasti kysytään. Mä jotenkin näen itse sen kielikysymyksen niin semmoisena monitasoisena. Ole hyvä. Ihan samaa mieltä, hyvä, että otit Pietan esiin. Ja tässähän tullaan niin kuin siihen, että meillä on oikeasti hirveän paljon palveluita yhteiskunnan taholta, mitä meille tarjotaan. Mutta se, että me niin kuin saadaan seikkailtua siellä viidakossa ja oikeasti ymmärrettyä se, että hei, että toikin on mua varten, että totakin mä voin hakea. Tai sitten asiakkaalle jos kertoa, että hei, että tällaisia juttuja täältä. Ja toimi näin, näin ja näin. Niin saat tämän Kelan etuuden tai jonkun työkkärin palvelun tai mikä onkaan, niin haltuusi. Mutta siinä on niin kuin melkoinen työmaa kyllä, että päästään näihin kaikkiin käsiksi. Mä voisin jatkaa tuohon, että tuossa on mun mielestä todella paljon kyse viestinnästä. Se, että millä tavalla me viestitään. Ja niin kuin sanoit aikaisemmin, että sekin oli niin kuin tärkeää, että esimerkiksi tuossa korona-aikaan niin jalkauduttiin vaikka kauppakeskuksiin kertomaan palveluista ja tuomaan tietoa, koska siinä äkkiä kävi selväksi se, että vaikka me kuinka tehtäisiin monikielistä viestintää, mutta jos se kaikki on nettisivuilla niin, tai edes vaikka Twitterissä ja somessa, niin se ei tavoita kaikkia. Ja silloin kun kyse on niin kuin semmoisesta hyvin kiireellisestä, elintärkeästä viestistä, niin se jalkautuminen oli siinä vaiheessa tärkeintä. Ja onneksi meillä on myös järjestökumppaneita, jotka on edelleen jatkaneet sitä jalkautumista tiedottamassa muun muassa näistä korona-asioista. Mutta todellakin tässä on niin kuin viestintäkysymyksissä paljon tekemistä ja ollaan ainakin Espoon kaupungilla, meillä on moniammatillinen ryhmä, jota ollaan tästä yhdessä tehty ja kehitytty siinä yhdessä ihan hirveän paljon, että miten me viestitään
saavutettavasti ja ymmärrettävästi ihan kaikille kielestä huolimatta. Ja se ei ole mikään niin kuin yhdessä yössä tapahtuva asia. Sen huomasin tänään, kun itse tein uusia nettisivuja, että kun on kiire, niin selkokieli on aina vaikeampaa, koska sit siihen pitää keskittyä ja hioa. Eli musta tuntuu, että tämä on meidän yhteinen haaste kehittyä yhdessä. Joo, mä voin lisään tähän, että myös asian ymmärtäminen on myös tosi tärkeää. Jos esimerkiksi maahanmuuttoviraston asioissa pitää ymmärtää, miten, jos täyttää lomaketta ja sen jälkeen pitäisi varata ajan myös. Tällaista niin kuin pitää ymmärtää. Ja sitten Helsinki Infon meillä on kirjasto-Oodissa myös kasvokkain neuvonta. Siinä muun muassa autetaan asiakkaita vaikka varaamaan ajan ja täyttämään lomaketta. Ja myös meillä on maistraatissakin neuvontaa. Mutta siis kieli tässä tulee tosi tärkeä mielestäni, koska se yleensä niin kuin eivät luottaa, koska tunnistautuminen tulee myös haasteena tässä, että jotkut antaa vain pankkitunnukset ja tässä on mun pankkitunnukset ja voitko kirjautua. Ja tällaista myös pitäisi heillä kertoa, että mitkä säännöt, että se en voi käyttää ja anna siis tiedot kaikille. Ja tosiaan on paljon tapahtunut väärinkäytöstä. Okei. Joo. Joo, tämä on tosi iso kysymys juuri, että miten haavoittuvassa asemassa olevat ja sitten myös monikieliset, että miten otetaan huomioon tämä niin kuin digioikeus ja digiturvallisuus ja nämä. Tämä on tosi iso kysymys. Itse voin sanoa järjestöjäsenpalveluja tuottaneena, että hyvin helposti, jos on luottamuksellinen suhde, niin siinä helposti sitten pyydetään, että voitko sä vaan kirjautua sisään, ja mä oon sillä, että en voi. Ja siinäkin, että selittää miksi, mutta ole hyvä. Kiitos. Juuri tätä varten ollaan tuotettu digituen eettinen ohjeistus, koska tämä asia on ollut esillä vuosikausia. No kuitenkin muutaman vuoden. Ja nyt tosiaan sitten päivitettiin ja tällä viikolla julkaistaan sitten päivitetty versio digituen eettisestä ohjeistuksesta. Ja siinä tosiaan nyt sitten tämän korona-ajan myötä tuli tarpeen sitten just tähän niin kuin etätukeen pistää vähän täydennyksiä. Ja tämä, mitä nostit tästä esiin, että on helppoa sitten se, että annetaan vaan ne tunnukset, kirjaudun mun puolesta, hoidan mun asiat. Kyllähän se on niin kuin meille kaikille totta kai helppoa, että voidaan niin ulkoistaa ongelmamme. Mutta että tosiaan niin kuin se, että on se ymmärrys siitä, että mitä se tarkoittaa, että jos sä annat sun niin kuin tunnukset kaikille, että hei, voit esiintyä minuna ja niin kuin tehdä asioilla niin mitä haluat. Niin sen takia se, että me ollaan niin kuin tuotettu digitukijoille, digitukea antaville tahoille sitten tämmöinen yhteinen materiaali, mihin on kirjattu se, että mikä on ollut niin kuin eri toimijoiden näkemys siitä, miten toimitaan. Eli se, että opastetaan asiakasta asioimaan itse ja sitten tarvittaessa toki niin kuin sinne vaikka viranomaisen luokseen, että jos ei oma osaaminen sitten riitä. Joo, kiitos. Sellainen vielä tuli mieleen tästä, niin kun puhutaan koko ajan digitalisaatiosta, puhutaan digiloikasta ja digihypystä, niin mä välillä mietin sitä, että kun me hypitään ja kehitytään Suomessa todella nopeaseen tahtiin, niin useasti siitä sitten voi sitten haavoittuvassa asemassa olevat maksaa aika kovankin hinnan, koska siinä ei ole välttämättä aina niin kuin otettu huomioon, ei pystytty ottamaan välttämättä sitä huomioon, koska digitalisaatio kehittyy eri suunnista. Se tulee järjestökentän tasolta, se tulee kaupallisen teknologian myös tasolta ja sitten se tulee myös sieltä niin kuin ihan niin kuin valtakunnalliselta tasolta. Niin sen takia nämä eri tasot tulee. Niin se, mikä minua kiinnostaa, että mitä mieltä te olette, että miten pystyisi, niin kuin, onko teillä jotain niin kuin ajatuksia tästä, niin kuin, että, koska digitalisaatiohan on hyvä asia, mutta niin kuin just mainitsitkin siitä nettisivuista, että kun jos ne on vain nettisivuilla, se ei riitä. Ja mekin myös Monihelin toiminnassa ja hankkeissa, niin meillä on paperiversiot, koska niitä tarvitaan. Koska ei kaikilla ole osaamista, mahdollisuutta, jos puhutaan niin kuin vähävaraisuudesta tai haavoittuvassa asemassa muista moniperusteisista syistä, niin siinä vaiheessa se QR-koodi tai jokin muu voi olla hyvinkin niin kuin epäasiallinen jopa. Onko sulla jotain lisättävää? Selkeästi ainakin minä ilmeisesti näen. Tämä sattuneesta syystä on mun työn aika ydinasioita ja sellaisia niin kuin voiko sanoa, että lempipaheita, tämmöinen pet peeve, mikä ärsyttää. Mun argumentti ja meidän digiosallisuustyön argumentti on se, että korona-aikana hyväosaiset ihmiset otti digiloikan
ja samalla me rösäytettiin hyvin iso kasa ihmisiä digikuiluun tai digirotkoon. Mä näen yhtenä isona problematiikana esimerkiksi meidän toimeentulotuen rakenteessa sen, että meille ei kuulu sinne datayhteydet esimerkiksi peruskorvattaviin asioihin, vaan ne pitäisi maksaa sieltä muutenkin ylikuormitetusta perusosasta. Ja samoin esimerkiksi tämmöisessä harkinnanvaraisessa ennaltaehkäisevässä toimeentulotuessa voidaan ottaa huomioon laitetarve, jos kysymys on opiskelusta tai työstä. Mutta tänä päivänä, miettikää korona-aikaa, miten opiskelet tai teet työtä, jos sinulla ei ole sitä laitetta. Ja nämä on sitten taas myös niinku riippuvaisia kuntakohtaisista rahoituksista siellä sosiaalityön puolen painotuksissa. Et iso toive ja haave olisi se, että ne datayhteydet ja ne laitteet sidottaisiin mukaan perustoimeentulotuen asioihin. Hyvin yksinkertaisesti. Voimmeko tehdä näin? Please. Kiitos. Joo. Ole hyvä, Mari. Mä jatkasin tuosta, että niin kun vielä jos ajatellaan meidän niin kun kotouttamistyötä, jossa tällä hetkellä ja aikaisemminkin työllistymisellä on ollut iso painotus. Ja kerran me ollaan täällä työelämässä nyt digiloikittu oikein urakalla, niin mä luulen, että ei siinäkään ole kaikki pysynyt kärryillä, että ei meistä jokainen ole vielä oppinut aina vaan uutta ohjelmaa ja aina vaan uutta tapaa toimia. Mutta että entäs ne, jotka nyt eivät olleet työelämässä? Entä se älypuhelimen käyttö ei edes riitä, vaan se ihan oikeasti pitää olla se tietokone, jota käytetään ja niin kuin oppia ne kaikki ohjelmat, mitä tällä hetkellä on, koska ainakin itse olen kiinni työpäivät, paitsi ihanaa ei tänään, koko päivää siinä tietokoneessa ja sen käyttö, että tavallaan lähdetään sieltä perustasolta, onko niitä oman elämän käyttö tai tavallaan oman elämän hoitamiseen, mutta vielä se, että mitä sä selviät nykytyöelämässä ilman oikeasti pitkälle kehittyneitä digitaitoja. Kiitoksia. Erittäin hyvä pointti tässä ja toi onkin yksi semmoinen merkittävä niin kuin tämmöinen tai tavallaan se, kun siirrytään niin kuin työelämästä taas sit eläkkeelle, että kun ei enää tarvitse päivittää niitä digitaitoja ja digiosaamista, niin siinä kohtaa monella sitten alkaa tavallaan, niin kuin, voiko puhua, että taidot niin kuin hiipuu, koska me, jotka nyt ollaan täällä työelämässä, niin meillä on kuitenkin tämä niin kuin pieni pakko, että täytyy tehdä tätä ja täytyy tehdä ja oppia uusia asioita. Mutta että tavallaan niin kuin tällaisten tunnistaminen on ihan älyttömän tärkeää. Ja voisin tässä pitää mainospalan, että saattaa olla, että just tällä hetkellä meillä on Työterveyslaitokselta tutkimusprofessori Tuomo Alasoinen kertomassa tuolla valtakunnallisen lähetyksen puolella työelämän digitaidoista ja digikuiluista, mitä he on tutkimuksissaan tunnistaneet. Mutta jos saan vielä hetken jatkaa, niin nostaisin esiin myös sitten tällaisen, mitä me ollaan itse tehty tässä. Meillä on tämä elinkeinotoimintaa harjoittavien digitukiprojekti tuolla DVV:ssä käynnissä tällä hetkellä, niin lähdettiin sitä niin kuin, tunnistamaan, että minkä tyyppisiä niin kuin käyttäjäprofiileita löytyy. Että se, että, niin kuin, että ei voida jakaa kahteen, että ne jotka käyttää, ne, jotka ei käytä, tai ne, jotka pystyy, jotka ei pysty, niin meillä on tämmöinen nelikenttä. Me puhutaan digiprofiileista, me lanseerataan nämä nyt ylihuomenna torstai-aamuna. Ja tässä on tosiaan niin kuin ollut yritykset, on ollut sitten se, ketä ollaan niin kuin enemmän tutkittu, mutta että ihan samalla tavalla pätee myös sitten tänne niin kuin yksityishenkilöiden puolelle, että onko tavallaan semmoinen kaukaa katseleva, joka sitten ei ole ihan kiinni siellä digissä eikä välttämättä halukkaan olla. Mutta jotenkin, jos mietitään digitukea, niin siinä on erittäin tärkeää totta kai se, että mahdollistetaan, että vaikka toimeentulotuki on sitten semmoinen, että se ei ole niin kuin tulppana siihen, että ei olisi niin kuin varallisuutta tai niin kuin mahdollisuutta hankkia sitten laitteita ja yhteyksiä, mutta sitten myös se, että meillä on nämä erilaiset käyttäjät. On ne, jotka tarvitsee sen ulkopuolisen potkun, että hei nyt tällaisia, tai sitten ne, jotka on niin kuin ihan intopiukeina lähdössä aina ottamaan kaikkia uusia teknologioita heti käyttöön. Niin tätä haluan tuoda tosiaan esiin, että tarvitaan hyvin monentyyppistä tukea ja ohjausta. Kiitos. Erittäin hyvä pointti. Ja tässä on just se, että digitalisaatio näissä keskusteluissa herkästi tylpistyy ehkä vähänkin sellaiseksi vastainasettelevaksi, että on ne, jotka haluaa ja ne, ketkä ei halua.
Me kun puhutaan digitaalisesta osallisuudesta, niin osallisuuden määreisiinhän kuuluu se, että ihminen saa itse määritellä sen, että millä asteella mä haluan olla. Et jos haluan olla se umpinörtti, joka osaa koodata Pythonilla upeita rivejä, niin sä voit sen tehdä. Tai jos sä haluat olla se tyyppi, joka ainoastaan haluaa hoitaa ne asiansa, niin se on ok. Mutta jotenkin mä näen tämän niin kuin toimeentuloasian ja tämmöisen niin kuin vähävaraisuuden haasteen siinä, että me ei voida maana vaatia ihmisiä hoitamaan digitaalisesti ja todeta, että lällispöydät saa laitteita, etkä yhteyksiä, etkä tukea, vaan se pitää olla jotenkin niin juurrutettu, että jos me ollaan esimerkillinen digitaalinen yhteiskunta, niin silloin meidän pitää tarjota jokaiselle ne yhteneväiset mahdollisuudet liittyä osaksi sitä yhteiskuntaa. Hyvä. Kiitos taas puheenvuorosta. Niin mietin just tässä, että tavallaan että on semmoinen niin kuin minimitaso olemassa. Että tämä on niin kuin se, että tällä pärjää meidän yhteiskunnassa. Me tarvitaan niin kuin tietyt digitaidot, tarvitaan tietty osaaminen, tarvitaan tietyt niin kuin laitteet ja yhteydet. Tässä toki tullaan nyt sitten, Suomi on tosi laaja maa ja täällä on näitä alueita, missä ei yhteydet toimi, vaikka kuinka paljon maksaisi, mutta että tavallaan niin kuin tästä lähtee liikkeelle ja sitten sen jälkeen kehittää sitä, mutta että myös silloinkin niin kuin tarjota tukea siihen, että jos haluaa kehittää niitä digitaitoja, niin miten silloin toimii, miten saa niin kuin asioinnit sujumaan paremmin ja näin edespäin. Kiitos. Joo, kiitos. Jos palataan tähän itse asiassa järjestömaailmaan hetkeksi ja puhutaan niin kuin siitä niin kuin monikielisistä tarpeista. Ja ihan niin kuin, kun otetaan huomioon järjestöt ja ne toimintaedellytykset toimijakseen yhteiskunnassa ja tavoittaakseen sitä kohderyhmää ja saadakseen sitä avustusta ja sitä konkreettista rahaa siihen toimintaan, niin se, mikä mua kiinnostaa, ehkä jos saisin itse asiassa teiltä näkökulmaa ja Marjaltakin varmaan just järjestökentältä, niin ne toimintaedellytykset ihan hakuvaiheesta asti, ja siellä niin kun sä haet vaikka avustusta ja ymmärrät sitä järjestelmää, niin sehän itsessään on lukuisia järjestöjä, mitä mä oon nähnyt, jolla on mahtavaa vapaaehtoistoimintaa, joka pyörii jollakin hengellä ihan siis todella niin kuin ilman varoja, jos puhutaan pienistä paikkakunnista. Ja mä oon useasti esittänyt kysymyksen, että miksi te ette hae avustusta? Teillä on kerättyä tietoa, että mitä asiakasryhmiä teillä on, että miksi? Niin todella useasti mulla on tullut tämmöinen vastaus, että ne järjestelmät ovat jotenkin niin epäselkeitä, että se on tosi vaikea jotenkin ohjata. Ja mä en tiedä, mistä oikein pyytää apua. Ja totta kai siinä on sitten monikulttuuriset ja tällaiset niin kuin kielivähemmistön niin kuin verkostot ja isommat kattojärjestöt sitten tukemassa. Mutta sekin myös tavallaan vaatii sit heiltäkin sitä, että he ottavat yhteyttä ja sitten toimivat. Mutta tollainen kysymys mulle tuli. Mua kiinnostaa sitä, että esimerkiksi onko teillä esimerkiksi, niin kuin miten te koette tämän niin kuin, vaikka pieni avustus, jos haette, ja onko sulla jotain näkökulmaa tähän? No mun tietojen mukaan meidän hankkeessa ainakin me emme ole niin kuin erikoistunut digituen, vaikka se on osa meidän toimintaa, mutta se ei ole se kokonainen osa, että koska meidän kokonainen osa on just työllistymisen tukeminen, mutta just ne digitaidot ovat tosi tärkeä osa siitä, koska se työn etsiminen on tosi vaikeaa ilman digitaitoa, niin totta kai olisi tosi hyödyllinen saada siihen enemmän rahoitusta ja tukea, mutta onneksi meillä on ollut tosi paljon vapaaehtoisia mukana ja myös muita järjestöjä, kuka on auttanut. Esimerkiksi meillä oli opintokeskus Civis, kuka sitten tuli myös vapaaehtoisia tuli sieltä meillä opettamaan niitä tietokoneryhmiä ja me saatiin heiltä aika monia tietokoneita käytettävän. Me saatiin myös rahoitusta, jos mä muistan oikein, me saatiin tabletteja, mikä se on, joo, niitä saatiin ja työväenopiston kanssa on saatu tosi paljon tietokoneryhmissä apua. Joo, ihanaa kuulla näitä tällaisia järjestöjen onnistumisia. Ja yhteistyön onnistumisia varsinkin, niin tosi ihanaa kuulla. Joo, mutta mä vielä itse asiassa Marjalta haluan vielä kysyä, että on ollut paljon keskustelua ainakin, itse olen pyörinyt Espoon puolella jonkun verran, niin tiedän just niin kuin näistä avustusvaiheista ja siitä, miten rakennetaan se tavallaan, koska sehänkin on myös palvelu, joka tulee sitten vaikka kaupungin osalta tai viranomaiselta, se, kun haetaan niitä avustuksia, niin onko sulla mitä olet itse niin kuin kentältä havainnut? Koska mun näkökulma on se, että ne on hyvin erilaisia, ne hakulomakkeet, liitteet,
että tuleeko se liite sähköpostilla? Nimet. Mitkä? Avustuslajien nimet. Nimet. Kyllä. Kohdeavustus voi tarkoittaa aika montaa asiaa, myös eri kaupungeissa. Kyllä. Ja jos onko sulla jotain vielä niin lisättävää tähän? Kyllä, siis uskallan kritisoida, koska olemme keskustelleet tästä kaupungin avustusvalmistelijoiden kanssa yhdessä ja ollaan samaa mieltä, koska itsekin mun pitää aina tarkistaa, jos joku kysyy multa avustuksiin liittyen, että miten tämä nyt meni ja miten tässä avustuslajissa ja näin. Se on sekavaa. Mä luulen, että aika monessa kaupungissa, esimerkiksi kaupunkien avustusta, että siitä ajatellaan, että mitä meillä on, että miten ne rajat menee, vaikka että STEA-rahalla ei avusteta rasismin vastaista työtä, vaan se tehdään Taiken avustusten kautta, josta voi hakea rahoitusta rasismin vastaiseen työhön. Eli se niin kuin koko tämän avustuskentän tuntemus on aika haasteellista. Siinä on pyretty, mä tiedän, että järjestöhautomo on tehnyt eri Monihelin ja EJYn kumppanuushautomon kanssa esimerkiksi hyvää yhteistyötä, että on tämmöinen avustuskello olemassa, mistä näkee näitä kaupungin avustuksia. Ja itse olen yrittänyt vaikka kotoutumiseen liittyviä avustuksia vähän yksinkertaistaa, että voi jotenkin sitä selittää. Tässä nyt on aikamoiset muutoksen tuulet, tietysti soteen liittyen, mikä vaikuttaa myös meidän avustuksiin. Ja vaikka se vähän itseä joskus voi sanoa melkein pelottaa tämä muutoksen vauhti, niin tässä on myös se mahdollisuus, että me voidaan esimerkiksi kaupungilla katsoa, että mitä avustuksia meille jää ja uudelleen miettiä, että olisiko tässä nyt, voitaisiko me laittaa tähän vähän enemmän logiikkaa ja helpottaa sitä viestintää, koska se on myös niille avustusvalmistelijoille tai avustuksista vastaaville aika haastava viestiä, jos niin kuin naapurissa viesti on eri nimillä ja eri aikoina ja näin poispäin, että tässä on, mä näenkin tämmöisen toivon siihen, että me voidaan vähän niin kuin, yhtenäistää ja siinä vaiheessa, kun kehitetään esimerkiksi sähköisiä lomakkeita, niin ei vaan lyödä sitä vanhaa lomaketta sinne sähköiseen järjestelmään, vaan mietitään, että se olisi sellainen, että siinä kysytään niitä asioita, mitä halutaan tietää ja selkeästi viestitään ne perusteet, millä se tullaan antamaan. Että se ei ole myöskään semmoinen sisäpiiritieto, mitä siihen hakemukseen tarvitsee kirjoittaa. Tällä hetkellä Espoossa voi vastata hakemuksiin suomeksi, ruotsiksi tai englanniksi. Ja on kannustanut myös siihen, että siinä vaiheessa kun luetaan niitä hakemuksia, niin se kieli ei olisi se ykkösjuttu. Tai jos me tiedetään, että jollain järjestöllä on tosi hyvää toimintaa semmoiselle kohderyhmälle, jolle kellään muulla ei ole, niin me katsottaisiin sitä hakemusta semmoisin silmin, että se miten se on ilmastu siinä tai kuinka paljon tekstiä on pystynyt kirjoittamaan, niin ei olisi se peruste, vaan se tietämys siitä, minkälaista siellä on se toiminta. Ja se, että edelleen voi hakea paperisena on tärkeää ja että sitä tukea on olemassa ja pyritään tarjoamaan muun muassa itse, että ihan istutaan ja katsotaan se lomake ja mietitään, että en kirjoita puolesta, vaan opetan. Ja tämä on onnistunut onneksi myös nyt etäaikana ruudun jaolla, että ollaan pärjätty, mutta tässä on niin kun, tämä on myös sitä osallisuutta, että se ei ole järjestön koosta tai digiosaamisesta kiinni, että voi hakea niitä avustuksia, joilla mahdollistetaan sitten kuntalaisille palveluita ja toimintaa. Kiitos. Mira, ole hyvä. Kiitos. Tässä kohtaa nostaisin esiin vielä sitä, että me tehtiin viime syksynä, eli 2020, tällainen yritysten ja yhdistysten digiosaamisen kartoitus. Ja siinä just tavallaan näitä samoja, mitä tässäkin noussut esiin, niin tämä, että pienet paikalliset järjestöt tarvitsevat kaikista eniten sitä digitukea. Että he ei välttämättä kuulu mihinkään organisaatioon, missä olisi se kattojärjestö olemassa. Että ollaan aika yksin sitten siellä kentällä. Ja sitten jos mietitään taas näitä, niin kun Suomen kuntakenttähän on hyvin kirjava. Meillä on kunnilla on laaja itsehallinto-oikeus ja voivat järjestää palveluitaan miten tykkäävät. Ja sitten taas verrattuna tänne teidän pääkaupunkiseudun suurin kaupunkeihin, niin meillä on sitten näitä paljon pieniä kuntia, missä välttämättä sit ei ole resurssejakaan niin hyvin siihen tukemiseen. Mutta jos palataan vielä näihin niin kuin järjestöjen tukemiseen, niin tästä on, niin kuin, jos mietitään niin kuin sekä digitukea että ylipäätään tätä toimintaedellytysten turvaamista,
niin nehän menee tosi paljon käsi kädessä, koska se, että sun niin kuin hankit rahoitusta, niin kyllä siihen tarvitaan niitä digitaitoja. Tämä on niin kuin semmoinen haastava kenttä, että ollaan tosiaan tunnistettu nämä totta kai katto-organisaatiot siinä ja myös sitten järjestökeskukset ja opintokeskukset on niin kuin tässä tärkeitä yhteistyötahoja, mutta että tästä on tarkoitus meidän tuottaa sitten vielä tämän vuoden aikana tämmöiset toimintamallisuositukset, miten sitten voidaan digitukea järjestöillekin tarjota. Ja tässä kohtaa sitten tietysti DigiUp-hanke on erittäin hyvänä apuna tämän monikulttuurisuuden osalta. Nopeana lisäkommenttina juuri se, että Sininauhaliiton 100 jäsenyhteisössä, mitä meillä on, niin yksi sellainen asia, mitä me ollaan kannustettu, niin on ollut se, että he oppisivat nimeämään se, että he antavat sitä digitukea. Eli se, että se on siellä päiväkeskuksissa, kohtaamispaikoissa, asumisyksiköissä, työkokeiluissa, kaikkialla, niin hyvin arkipäivästä. Se kuuluu siihen kaikkeen toimintaan jo nyt mukaan. Mutta se, että opitaan sanottamaan se, että hei, meiltä sinä saat myös digitukea. Ei vaan niille asiakkaille, mutta yhtä lailla niille rahoittajille, niille yhteistyökumppaneille, niille toisille järjestöille ja kunnille. Kuten aikaisemmin just sanoit, että asiakkaat eivät itsekään aina osaa pyytää digitukea, kun eivät tiedä, mitä pyytävät, niin järjestöillä on vähän samaa hommaa, että he ei välttämättä osaa kertoa, että me tuotamme näitä digitaalisia jopa palveluita tai digitukea. Että se on tosi tärkeä asia. Joo, kiitos. Mulla olisi tässä tosi paljon sanottavaa tästä edellä. Tästä oli tullut tosi paljon sisältörikasta. Joo, yritän miettiä tällaisessa fantasian maailmassa tavallaan ehkä fantastisesti, mutta mä mietin sitä, että miten me pystyttäisiin tavallaan, olisiko jotain tällaisia niin kuin periaatteita, tai niin kuin, periaatteita, mitä voisi hyödyntää just niin kuin joka ikisellä tasolla, joku sellainen, mitä seurataan, puhutaan tästä saavutettavuudesta. Se, mitä mä olen nyt huomannut, että saavutettavuus on keskustelussa ollut hyvin selkeästi, varsinkin koronan aikana. Ja nyt on huomannut, että sellainen käsite kuin kielellinen saavutettavuus, sitten myös niin kuin selkosuomi ja sitten myös kognitiivinen saavutettavuus, mistä puhuit juuri siitä logiikasta, että se on samanlainen. Ja me puhutaan totta kai niin kuin, nyt DigiUp-hankkeen ja monikulttuurisen kentän puolesta, että on erittäin tärkeää, että meillä on niin kuin se selkosuomi ja se kognitiivinen logiikka on sama, koska tosi moni vieraskielinen tulee erilaisesta kulttuurista ja myös erilaisesta palvelukulttuurista, mikä myös määrittää heidän tavallaan sen palvelulogiikan, että mikä on se alkukohta, mikä on se tavoite ja miten esimerkiksi asiakaspalvelutilanteet toimii digitaalisessa ympäristössä. Nämä on hyvin, hyvin erilaisia riippuen niin kuin just kulttuurisista ominaisuuksista, että mitkä ne on. Ja me ollaan tällä hetkellä juuri kartoittamassa tätä kysymystä, että minkälaista digitukea on saatavilla ja minkälaisia haasteita on. Mutta mä just tavallaan mietin, että mitä mieltä te olette, että voiko mitään tällaisia, niin kuin, koska selkosuomi on mun mielestä erittäin hyvä, mutta sen käyttö on ollut mun mielestä suhteellisen vähäistä niin kuin tai niin kuin tiedotuksessa. Sitä on ollut aika vähän ja saisi olla ehkä vähän enemmän. Ja se kysymys ei ole vaan pelkästään meidän niin kuin monikielisestä osasta ihmisiä, vaan myös ihan muista haavoittuvassa asemassa olevissa kognitiivisten ongelmien kanssa niin kuin haasteita ja muistisairaudet ja näin edespäin, niin tavallaan sillä me voitaisiin, niin kuin, sillä selkosuomella esimerkiksi me voitaisiin saada niin kuin, tavallaan aika isokin osa niin kuin heti katsottua. Onko tämä liian unelmoja ajattelua vai onko teillä jotain kommentoitavaa tähän? Mä voin kommentoida. Ole hyvä. Siis tämän lisäksi yksi asiakas kertoi joskus, koska pelko, että jos täyttää lomakkeen ja lähettää ja ei tiedä, onko täytetty oikein vai ei, niin sitten oivalsin, että miksi miksi ei voi tehdä demon semmoinen harjoitusta taustat. Eli ennen kuin täyttää sen lomakkeen, oikean lomakkeen, niin olisi voinut harjoittaa sen lomakkeen täyttämisestä, että onko helppo vai ei. Sitten sillä voi kysyä, mutta niitä sähköisissä asioinnissa, niin sä vain täytät ja pitää lähettää. Niin siinä ajassa ei voi kysyä, jos se ei ole kavereita tai ei ole siellä toimistossa. Ja toinen juttu on siis tämä luottamus. Luottamusta myös pitäisi, ei tiedä keneltä kysyy. Ja jos se ei ole, niin kuin sanot, että se riippuu mistä niin kuin asiakas niin kuin taustat ja kulttuuritaustoja, niin se on, ei voi luottaa kaikkiin. Niin, no, sekin on toinen juttu. Mutta voin lisätä myös tämä
yhden luukun periaatteen, niin kuin IHH, niin kuin esimerkiksi International Housesissa, mitä meillä on täällä maistraatissa. Eli siinä niin kuin kaikki mukana ja sitten voi hoitaa samalla niin kuin kaikki ja voi kysyä. Ja siinä on neuvontaa ja digitukea ja tällaista niin olisi hyvä, että asiakkaalle tulee semmoinen luottamusta. Mulla on pakko ilakoida eilisessä Hesarissa olleesta artikkelista, mistä puhuttiin terveydenhuollon tällaisista hukkakäynneistä. Eli missä laskettiin, kuinka paljon maksaa rahaa se, että ihminen yrittää etsiä tietoa kulkien luukulta toiselle eikä tule palvelluksi siellä, missä pitää. Niin on aivan ihana kuulla siitä, että siitä yhden luukun periaatteesta puhutaan, koska meidän järjestelmät, on ne sitten liittyy ne asumiseen, terveydenhuoltoon, omien asioiden hoitamiseen, niin ne on sellaisia, että se yksi kontakti ei riitä. Ja jos on toleranssi, jos sä et jaksa, sulla on monta syytä, minkä takia voi olla, että sä et jaksa sitä jatkuvaa pingistä, ei kun soita tonne, ei kun lähetä tonne, niin sä tiput ulos niistä. Niin sen takia just tämä saavutettavuus, ensinnäkin se, että asiat on ilmaistu niin, että ymmärretään, mitä siellä sivuilla on. Osataan ottaa oikeaan tahoon yhteyttä. Ja se, että ne tahot tekee yhteistyötä ja oikeasti tekee sen, että voi sanoa vaikka, että nyt sulle soitetaan tuolta. Sun ei tarvitse enää soittaa mihinkään. Tämä on tosi tärkeä. Ja tähän mä lisään vielä esimerkiksi Tanskan, josta sitten tämä digitalisaatio on mennyt hurjasti eteenpäin. Niin siellä lokaalin Kelan sivuilla on sellainen optio, että kun sä viet hiiren tekstin päälle, niin se kääntää sen haluamalle kielelle, kun siinä on vaikea sana, tai näyttää siitä pikton, kuvan, joka selittää. Esimerkiksi pyörätuoli, siihen tulee pyörätuolin kuva. Eli niin kuin teknologia mahdollistaa meille tosi paljon saavutettavaa kommunikaatiota, saavutettavaa ymmärrettävää sisältöä, mutta meidän pitää haluta ottaa se käyttöön. Ja toisaalta, vaikka meillä on hyvä lainsäädäntö, on tullut hieno digilaki ja meillä on hallintolaki, joka määrittelee, niin aika moni tipahtaa vielä ulos niistä vaatimuksista. Et liikutaanko me liian nopeasti? Mulle tulee sellainen mieli, että onko se sitten siitä. Mutta joo, Mirva voi sitten... Hyvä. Niin, olipas tämäkin kiinnostava kysymys, liikutaanko liian nopeasti, mutta että mä ajattelin ottaa tässä aikaisemmin sitä esiin, että tavallaan niin kuin, että se on niin kuin palvelun käyttäjien toive, että saadaan helposti hoidettua asiat sujuvasti, mutta ihan samalla tavalla myös niin kuin viranomaisten toive, että tavallaan, että he saisivat palveltua asiakkaita mahdollisimman nopeasti ja helposti, koska se on totta kai kaikkien etu, että se on oikeasti se niin kuin 1 tai 2 tai 3 klikkausta ja se asia on hoidettu. Eikä sillä tavalla, että sitten joudutaan niin kuin pompottelemaan ja pyörittelemään saman asian kanssa niin kuin painivaa asiakasta monella eri luukulla, kunnes se taas palautuu 3 kuukauden kuluttua johonkin ja sitten saadaan asia ratkaistua. Että tästä niin kuin löytyy kyllä tahtotilaa kovastikin, mutta että sitten tosiaan se, että löytyy ne keinot siihen ja oikeat välineet sitten asioiden edistämiseen, niin vaatii työtä, jatkuvaa työtä, ihan samalla tavalla kuin se viestintä. Ja sitähän voi lisätä myös, että kursseja pitää niin kuin, kehittää siis monille, siis joko lukutaidottomille sekä niin kuin erityisesti monikulttuurisesti pitää olla niin paljon kurssia, koska asiakkaalla on hyvä, että oppii itse hoitamaan, niin kuin me teemme Helsinki Infossa, että on hyvä auttaa itse hoitamaan ja sen jälkeen pystyy hoitamaan itse ja neuvo muita. Tässä, siinä kohtaa tulisi mieleen, että ainakin kokemusten mukaan voisin lisätä, että tosi tärkeää on muistaa vieraskielisten asiakkaiden kanssa, että kun puhutaan digituesta, niin se toistaminen ja kärsivällisyys on ihan erittäin tärkeää, koska niissä digitaitossa ei voi edellyttää, että esimerkiksi näytetään asiakkaille vain kerran, että miten täytetään se lomakke, ja sitten hän heti muistaa seuraava kerta, että se toistaminen on tosi tärkeää just vieraskielisten kanssa. Ja sitten mun on pakko vielä todeta taas näitä mun lemppariaiheita. Me puhutaan tosi paljon nyt työllisyyspalveluista, järjestöjen toiminnon edellytyksistä, Kelasta, sosiaalipalveluista. Mutta se digi on niin paljon muutakin. Se on yhteyttä toisiin ihmisiin, se on viihdettä, se on merkityksellistä vapaa-aikaa. Se on se paikka, mistä sä löydät sen harrasteryhmän, mikä on maksuton. Alepan seinällä ei ole enää lappuja, mistä nykästään, että tervetuloa jumppaan. Ne on kaikki netissä. Eli jotenkin ymmärtää myös se digitalisaation merkitys
ihmisen kokonaisvaltaisemmassa arjessa. Siellä on myös vertaistukea, siellä on vaikka mitä arvokasta, kun me otetaan käyttöön ne välineet, mitä meillä on. Digi ei ole vain asiointia. Ja mun mielestä tämä on nyt korostunut korona-aikana, koska järjestöjenkin palvelut siirtyivät etäryhmiksi ja etächateiksi, ja sehän on näkynyt järjestökentällä, että heidän on ollut pakko tavata asiakkaita, että opetellaan, miten avataan Zoom-linkki. Ja se on niinku ollut mun mielestä upeaa työtä, että mahdollisimman paljon yritetään kuitenkin pitää niistä vanhoistakin asiakkaista kiinni, vaikka sitten tapaamalla ja opettamalla niitä etätaitoja. Ja se on ollut ehkä sellaista, niin kuin just mitä ei ole tunnistettu digitueksi, että se on ollut vaan, että minä autan tämän asiakkaan osalliseksi tästä meidän nykytoiminnasta. Ja se olisi minusta tosi tärkeää, että se jotenkin nimetään ja tunnistetaan, että itsellä on näitä haasteita, että niin kuin, multa paljon esimerkiksi työntekijät kysyy, vaikka sosiaalitoimen työntekijät, että mulla on tällainen asiakas ja hän ei nyt puhu vielä suomea ja hän on yksinäinen, ja sitten nyt korona-aika on ollut todella haastava, koska sulle ei ole tarjota muuta kuin niitä Zoom-linkkejä. Niin kuin sitten vielä se, että sä löytäisit semmoisen tahon, joka vielä ehkä voisi auttaa avaamaan sen Zoom-linkin. Ja silloin mun mielestä se on sitten, jos puhutaan kotoutumistyöstä vaikka, niin se on äärimmäisen tärkeää, että se on myös siellä viranomaisen työssä samalla tavalla kuin auttaa se ihminen muuten sinne järjestön toimintaan, niin silloin auttaa vaikka opettamaan myös siinä työssä se Zoom-linkki-asia. Mutta tästä mun mielestä niin kuin mennään vähän tämmöiseen meidän rajoihin, mitä ollaan ehkä tässäkin sivuttu siitä, että miten me ohjataan, miten me toimitaan moniammatillisesti yhden luukun periaatteella, niin meillä on paljon oppimista siinä, miten me lasketaan niitä rajoja ja ihan oikeasti niitä näkymättömiä aitoja. Olen törmännyt työssäni niihin aika paljon. Ja sitten meille tulee myös nämä digitaaliset aidat, eli nämä kaikki mahdolliset erilaiset järjestelmät, missä meidän asiakastiedot on, ja miten sä voit hoitaa yhden luukun periaatteella ilman, että sulla on sitten se kaveri siinä vieressä, joka pääsee tuohon järjestelmään, ja toinen, joka pääsee tähän järjestelmään, ja kolmas, joka pääsee tonne järjestelmään, jotta se asia saadaan hoidettua. Ja tässä on niin kuin yksi tämmöinen ristiriita, että moni, varsinkin vieraskielinen, menee sinne tuttuun paikkaan, soittaa lapsille. Itse eilen ollaan käyty tämmöistä omassa perheessä, annettu tukea ja sosiaaliohjausta. Ja sitten toisaalta, jos ei sieltä löydy apua, niin mennään järjestöön, jossa on tuttuja omankielisiä ihmisiä, turvallinen mennä. Ja heiltä juuri puuttuu pääsy näihin kaikkiin meidän digitaalisiin järjestelmiin, jossa tällä hetkellä on meidän kaikkea asiakastietoa. Ja tässä on just todella tärkeää se, että siihen moniammatillisuuteen kuuluu yhtä lailla se järjestön tuttu työntekijä, ne yhteisöt ja yhteydet sinne meidän asukkaisiin, jotta tähän niin kuin lasketaan näitä rajoja tulla sinne palveluihin, jotka on niitä moniammatillisia, jossa päästään niihin moniin ihmeellisiin järjestelmiin, joilla on ihmeelliset nimet ja jotka ovat logiikaltaan joskus ihmeellisiä. Mun on ihan vielä pakko täydentää, kun mainitsit tällaisen esimerkin just siitä, että kun hyvin paljon puhutaan digitalisaatiosta niin kuin lasten koulutuksessa ja opetussuunnitelmissa, mutta sitten aikuisten se opiskelu on myös erittäin tärkeää, koska kun puhutaan myös esimerkiksi kotoutumisesta ja kotoutumisvaiheista, niin se integraatiostressi hyvin useasti on sitten siellä lapsilla. Koska lapset sitten osaavat nämä asiat ja sitten he hoitavat nämä asiat. Ja sitten ollaan siinä vaiheessa, että tässä niin kuin se vastuu ja tällainen kysymys voi olla erittäin haasteellinen. Mutta meillä pikkuhiljaa rupeaa aika tässä loppumaan. Tässä varmaan riittäisi keskusteltavaa vielä monellekin tunnille, musta tuntuu. Ja mä olen erittäin kiitollinen. Oli todella ihanaa, että pääsitte tulemaan ja kertomaan, mutta ehkä yhteenvetona mä ajattelin, että tuleeko tästä joku sellainen tosi selkeä ja tarkka, mutta se, että on tehtävä yhteistyötä, vahvistettava niitä olemassa olevaa niin kuin osaamista, verkostoja ja ei keksitä pyörää. Se on mielestäni sellainen, mikä mulle tuli tästä tosi vahvasti, kun meillä on niin vahva tämä digituen kenttä kuitenkin niin kuin valtakunnallisestikin voin sanoa näin, mutta just se, että tuodaan nämä ja sitten se kommunikaatio ja viestintä, ainakin mulla paistaa tässä läpi, että siinä olisi paljon kehitystyötä.
kaikin puolin. Ja onko teillä nyt lopuksi vielä jotain lisättävää tai kommentoitavaa? Että... No erittäin hyvin vedetty yhteen. Kiitos tästä. Ja siis omasta puolestani voi vain kiittää, että pääsin tänne mukaan keskustelemaan. Oli oikein mukava tunti tässä. Paljon jäi mieleen uusia asioita, mitä pitää vielä pohdiskella ja miettiä. Voitaisiko me ottaa semmoinen viikoittainen keskustelutunti? Joo, viikoittainen paneelikeskustelu, tällainen säännöllinen. Kyllä, kuulostaa joo, hyvältä, joo. jos niin vaikka sanottavaa löytyy ehkä tästä ryhmästä. Ehkä olisi aika uudelle verkostolle, mutta joo, miksipä ei. Mutta joo, tosiaan tässä vielä lopuksi vähän myös tällainen pieni mainos. Eli tosiaan haluan kiitos yleisölle siellä Facebookin puolella siitä, että olette mukana kuuntelemassa. Ja tosiaan meillä on Digituki, tai siis Digiväestöviraston järjestämät digitukiviikot. Siellä on paljon mielenkiintoista sisältöä digitukeen liittyen. Tutustukaa ohjelmaan. Sieltä löytyy paljon erilaisia toimijoita, jotka kertovat toiminnasta ja keskustelevat digituesta. Ja näillä näkymin kiitos tosi paljon kaikille vielä kerran ja oikein mukavaa viikon jatkoa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Kiitos.